Olen miettinyt, uskaltaisinko kirjoittaa sinulle tästä asiasta. Haluan kertoa, että olet suuremmoinen musiikin opettaja. Huomaan kehittyneeni tänä vuonna paljon. Aikaisemmin, kun kirje oli ylipäätään merkityksellisempi viestinnän väline, niin tosiaan kirjeitä kirjoittivat kaikki. Kirjehän on hyvin semmoinen henkilökohtainen ja inhimillinen, ihan virheineen kaikkineen, niin kuin me kaikki. Ja varsinkin tänä päivänä se on myöskin hyvin vahva viestinnän väline. Kirjeessä on myöskin ihan se konkreettinen paperi ja kirjekuori, minkä sä avaat saadessasi. Ja siinä on jo semmoinen jännityksen tunne, että mitä täällä on ja mitä tämä antaa. Postimuseon unohtumattomia kirjeitä Suomessa -näyttely esittelee suomalaisten saamia kirjeitä, suuria, pieniä tunteita, ihan meidän tavallisten, kenenkä tahansa kirjoittamia kirjeitä, että sitten eri tavoin tunnettujen henkilöiden kirjeenvaihtoa. Tässä on esimerkiksi Ismo Alangon saatekirje Hassisen koneen ensimmäiseen demoon ja sitten taas toisaalta kirjailija Väinö Linnan kirje kustantajalleen, jossa hän hieman kertoo siitä, että hän on kirjoitellut tällaista naivia sotaromaania, jonka kustantaja on sitten palautellut. Ja tämä naivi sotaromaani sitten jalostui myöhemmin Tuntemattomaksi sotilaaksi. Selkeästi, koska näitä kirjeitä on säästetty, niin ne myöskin sitten ovat olleet niille saajilleen merkityksellisiä. Annan teille siunaukseni. Ja toivon, että nyt alkamanne avioliitto olisi teille pitkä ja onnellinen. Kiitos myös kutsusta vihkiäisiin. Mutta ikävä kyllä luulen, että en voi lähteä niin pitkälle matkalle. Tapahtuipa vihkiäisenne koska tahansa. Sillä kesäaikana on aina niin tärkeää olla lantahommissa. Kyllä kehottaisin ottamaan kynän kauniiseen käteen ja kokeilemaan ainakin sitä, että miten sen asian voisi kirjeessä tuoda esille. Että huomioarvo on kyllä varmasti taattu.